ominaisuudessa toimiva vielä tässä vaiheessa nimeltä mainitsematon mieshenkilö nimeltä Paavo M. Petäjä. Rau! Tarkoituksenani on tällä kertaa antaa rapulavinkkejä, mikäli edellisenä iltana on tehty katastrofaalisia nesteytyskokeita. Minä olen tehnyt eilisiltana katastrofaalisen häpeällisiä nesteytyskokeita, mutta korostan, että se oli vain amatöörien puuhastelua. Toisin sanoen minulla on järkyttävä krapula, perkele. Eilen nauttimani ohenteet sisälsivät suuria määriä etanolipitoisia yhdisteitä, jotka oli tiettävästi ostettu Tallinnasta epätavalliselta reissulta, joka ainakin virallisten dokumenttien mukaan oli koulutusmatka. Kuittien mukaan matkabudjetti ylittyi rajusti, mutta henkilökohtaisesti minä näen nämä taxfree-kuitit, joissa on minun nimeni, nyt vasta ensimmäistä kertaa. Nyt on kuitenkin pakko tehdä palauttavat nesteytykset, muuten repöää pääliitoksistaan. Rapulan reseptini on peräisin jyväskyläläisestä hammaslääkäristä, jossa on kyseisiä tutkimuksia tehty yhteistyössä venäläisten ja hollantilaisten yhteistyökumppaneiden kanssa jo vuodesta 1996, jopa ennen Ramsaun kisoja. Rau! Tämä reseptitutkimus tehtiin mittavalla Hiihtoliiton rahoituksella ja tätä käyttää jopa Kari-Pekka Kyrö. Ensinnäkin nämä järkyttävät pelkotilat pitää saada kuriin palauttamalla aivojen serotoniinipitoisuus minimimäärään. Nyt ei enää pelkät disperiinit tai aspiriinit auta. Ensiksi otetaan ämpäri esille. Nyt tehdään ravitseva rinkki vailla vertaa. Ensin lorautetaan ämpäriin raisun resepti perustaksi reilusti metanolia. Ja sitten nyrkillinen adrenaliinia perään. Adrenaliini on muuten sallittu aine paikallispuudutuksen yhteydessä, mutta nyt ei pelkkä paikallispuudutus riitä. Seuraavaksi roimaistaan reteästi selegiiniä. Tämä siksi, että sen aineenvaihduntatuote on amfetamiini. Sitten pistetään vielä ripaukset propoksifeeniä, tramadolia ja testosteronia. Efedriini piristää myös kummasti. Sitten bemegriiniä ja promantaania. No eihän tässä nyt ole mitään polyhydrosietyyli-tärkkelystä. Foledriimiä, erytropoietiiniä. Korosta, että vaikeita sanoja. Eikä pidä unohtaa tietenkään pseudoefedriiniä, eikä kortikosteroidia. No perkele, jotain stereoita ne kuitenkin on. Lopuksi repäistää sekapala selleriä. Kyllä lähtee pahempikin Garmis Partekirhen. Jossain piirissä tätä rinkkiä kutsutaan Blodumaryksi. Korosta, että tämä ei varsinaisesti paranna suorituskykyä, vaan nopeuttaa palautumista rasituksesta. Tämä on sellainen plasma-expanderi, että olo paranee silmän räpäyksessä. Tämä ei ole mitään amatöörien puuhastelua, vaan tämä drinkki on kehitetty farmalogisen ohjelman yhteydessä. Tämä tietää myös Kari-Pekka Kyrö. Tässä Timo Rautinen Trio niskalaukauksesta. Vaikka minä normaalisti olen hyvin hilpeä heavy-hemmo, kyllä minun täytyy sanoa, että kyllä tämä ohjelma on todella surullista kuultavaa. Pietarin kadun Oilers, go go. Radio Mafia.